Ai moi! Mä oon Herttuaisen Nauli ja mä oon kuntavaaliehdokkaana Mäntsälässä numerolla 150 ja mun puolue on Vasemmistoliitto. Nyt kun maakunta ja sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistusta tehdään, niin keskustelu jää pyörimään aika paljon näiden äsken mainittujen palveluiden ympärille, mutta kuntaahan jää vielä koulutus ja kaavoitus. Kaavoitus on tulevaisuuden kannalta meidän yksi tärkeimmistä toimialoista. Mäntsälä on iso kunta ja täällä on saanut rakentaa aika pitkälti sinne, minne on halunnut. Mutta tulevaisuus vaatii kyllä sitä, että me tiivistetään kyliä ja korotetaan kirkonkylän kerrostaloja ja tehdään vähän semmoista pikkukaupunkimaisuutta. Se takaa sen, että jokainen lapsi pääsee lähikouluun, että me päästään kävellen kauppaan ja kun kaavoituksella huolehditaan myös työpaikoista ja siitä, että me saadaan yrityksiä Mäntsälään, pääsee myös kävellen tai pyörällä töihin tai bussilla. Eli kaikkien palveluiden järjestäminen helpottuu. Ja se tarkoittaa sitä, että me säästetään tulevaisuudessa ympäristön lisäksi myös rahaa, kun meidän palvelut on lähellä ihmisiä. Äänestä mua, jos ajattelet samansuuntaisesti.